No niin, sukeltaja lähtee joelle. Vähän otin täällä ei tämmösen... Mikähän tää nyt olisi tää perho, mikä tänne laitetaan? Tässä on punaista ja mustaa. Olisiko tää punamusta? Se on pilvisen kelin ottipeli. Joo, vähän on tämmönen punavöinen häkilä tässä ja aika harmaa. Voi mukata. Tää on nyt aika tarkkaa hommaa kuvaajallekin tulla alas tästä. Vähän liikaa. Noin. Tuonne mennään. Jaha, nyt se filmikamera jatkaa. Ja siellä on heti kas. Onpas täällä nyt onnekas shotti tulee. Haavia ei ole, mutta kamera käy. Siellä on Titti ottanut. Voiko tässä käsi fokusoida? Voi. Jos haluaa... Joo, aivan. Tossa se nyt polskii toi kaveri. Ota se on nyt. Nappa se. No niin. Aivan loistavaa. Vähän oli myöhässä tän vedenalaisen elokuvakameran kanssa. Koitetaan kestää. Sen pituinen se.